Valkosta on. Tämähän on ihan kuin joku valkoinen meri. Tai joku, en tiedä mikä, mutta joku. Silmä kantamattomiin. Valkovuokkoja. Onkohan paras kausi on varmaan ohi oikeastaan. Nyt on jo vähän semmosia, mitä äsken näkyi siinä kuvassa. Siellä, oho, meinasin kompastua. Siellä on tommosia. Onpas kyllä. Onneksi tosta tuli 3 videonpilaajaa heti kun yritin tossa semmosen kerrostalon pihalla, siinä oli valkovuokkoi. Sitten mä venasin, sit joku papparainen siinä tekee jotain töitä. Tai siis ei se oikeesti tehnyt mitään, se vaan yritti mahdollisimman hitaasti liikkua. Että mä en jaksais venaa. Siis se vaan pilasi sitä videoa, ei se siinä oikeesti mitään haravoinut eikä mitään tehnyt. Niin sit mä en jaksanut enää venaa, sit mä katsoin toiseen suuntaan tänne. Oho, täällä on vielä enemmän. Elikkä tää olisi jäänyt kuvaamatta, jos se ei olisi tullut pilaamaan sitä ekaa videoa tai sitä. Elikkä loppu jotenkin en tiedä miten se sanonta menee. Siinä on muuten iso puu ollut jo. Nyt tehdäänkin oikee. Katsotaan, sehän meni, jumalauta. Mulla on fillari tuolla. Oho, meinasin kompastua. Mulla on fillari tuolla. Yksi asia kerrallaan puhutaan. Fillari on tuolla, ei uskalla kovin pitkälle mennä, mutta siis tästä on jumalauta niin pitkälle kuvaa. Silmä näkee, niin oho, meinasin kompastua. Niin pitkälle kuin silmä vain näkee, niin on noita valkovuokkoja. Oho, meinasin kompastua. Siellä on kans iso puu ollut, joskus ei ole enää. Käydäs. Toki on vaikee kulkuneen. Miksi kaikki hienot mestat on aina vaikee kulkuisissa paikoissa? Oh, on muuten aika iso puu. Aika tommonen. Ihmeen muoto, ei oo ihan semmonen normaalin muotoinen. Joo. Nyt tehdäänkin, ei katsota sitä kelloa tai tota juttua. Eikä haittaa vaikka tulee virheitä koko ajan puheessa, silläkään ei oo mitään väliä. On se kuitenkin aika lyhyt aika, se valkovuokko. Niin.
pitää saada taltioitua. Hallisimaan semmonen, ettei vaan yhdessä, tekis vaan jonkun minuutin, puolen minuutin klipin, yhdessä olisi paikallaan vaan seisois ja sitten pitää tehdä koko, niin paljon kuin näitä on tässä, tää koko alue pitää kiertää. Tää vaan vaikeuttaa, pitää koko ajan katsoa mihin astuu. Varmasti on fillari. Älä kompastu koko ajan, saatana! Miten, pystyks tässä niinku kävelemään kompastumatta? Varmasti on fillari varastettu. Vieläkin se tuolla mukamas tekee jo. Joku papparainen tuolla tekee pihatöitä. Ei mitään, ihan helvetin hitaasti menee. Vei ruohonleikkurin varastoon niin hitaasti, että jumalauta, varmaan nukahti siinä matkalla. Ei niin hitaasti kukaan tee töitä, eli se oli videon pilaaja. Sen tietää aina siitä, kun jos kävelee vaikka liian hitaasti, kävelee tosi hitaasti, niin se tarkoittaa, että se on videon pilaaja. Että ei se mene liian nopeasti ohi jostain, koska kyllä mä jaksan odottaa vähän aikaa. Ne tietää, miten pilataan video. Pitää kävellä helvetin hitaasti. Sitten se, ne tietää, että se ei jaksa mennä, kun se on menossa johonkin. Kun silloin GoPro, eli silloin ollaan menossa johonkin kauemmas. Niin ne näkee, ahaa, se on GoPro, eli sille ei ole aikaa venata hirveän kauan. Kävelläänpä helvetin hitaasti, niin video on pilattu. Jees! Siinä on valkovuokko.